Elikkä nytten tää Miitopia julkaistiin ihan koko release tälleen 28.7. perjantaina. Ja tervehet sinne YouTuben puolellekin, jos tätä tallennetta katsotte, mutta nytten täällä livenä pistetään hommat käyntiin. Ja tässä tosiaan siis homma toimi niinkin hienosti, että iskin tänne koko version fyysisen pelikasetin tonne 3DSn sisään, niin samantien kysyi, että hei, täältä muuten löytyy tää demon save, että mitäs jos ladataan se, että sopiiko tällainen, ja painoa, että kyllähän tämä passaa oikein hyvin. Ja sittenhän siinä niin kävi, että nyt meillä on se demon save täällä, ja me ollaan ihan täysin valmiina tonne jatkamaan seikkailua. Elikkä siis ekassa striimissä vedettiin se koko demo, joka kesti vähän vajaa 3 tuntia, ja saatiin tiimiin noin yläruudulla näkyvät Rampe, Jeijemi, Nuskapekke ja Tonppa. Ja sitten saatiin pelastettua kaikki nämä Isin Hills-kaupungin asukkaat. Ja seuraavana tavoitteena tässä näkyy vähän näitä vielä, että lippuja saatiin tänne joka paikkaan. Näitä amiiboja mä en pysty käyttämään, koska mulla ei ole sitä readeria. Ja tästä 3DS:stä on fyysisesti poistettu se infrapuna portti, jolla se toimii, että tähän saadaan johdon kiinni. Että se on ihan niin kuin fyysisiä haasteita on havaittavissa. Mutta täällä näkyy, että noi nuolet on, tai nuolet, kun noi liput on joka paikassa, että kaikki hommat on hoidettu, joten me painetaan sitä tänne Bowserin luokse, ja tuolla näkyy jotain erittäin rumia miehahmoja tuolla oikeassa reunassa, ei tällä hetkellä, mutta äsken vilahti, niin niitä sitten korjaillaan parhaani mukaan, ja sitten kun tulee tilanteita, että halutaan valkata joku hahmo, niin sitten muuta kuin stroopollia pystyy ja äänestetään porukalla. Ja nyt ruvetaan oikeasti pelaamaan. Pistän vielä itselleni ihan vähän kovemmalle, kun toi imurointi meidänkin intensifoituu tuolla yläkerrassa ihan reilusti, että tämän minkä näköiset imurointibailut siellä alkoi, mutta Serious Soldier Bowseri. Siinä se lepäilee. Okei, Castle Greenhorn on täällä päin. Mutta en voi. Oi hitsi, sinulla on koko peli, saat mennä. Elikkä saatiin se Letter of Introduction. Mä en edes tiedä, mikä sen suomivastine olisi. Mutta siis niinku suosituskirje. Se kuulostaa jotenkin niin hölmölle, että päästään tänne linnaan. Ja se olikin tämmönen lyhyempi setti sitten. No, ei muuta kuin peremmälle. Tuo on joku tyhmä rabbit tai joku melkein joku minioni meininki, että se poistetaan niin nopeasti vaan kun tästä pelistä pystytään. Okei, sitten aletaankin seikkailemaan. Toi Nuskapeken toi kävelytyyli ei oo kyllä vanhentunut yhtään. Näyttää edelleen ihan mahtavalle. Noniin. Linna on näkynyt itse asiassa aika kaukanta jo mun mielestä. Tuota minä katson linnaksi. The king! Ai, mutta kun eteenpäin vaan lähdetään katsomaan, että nähdäänkö me se kuningas siellä, se kauppisen pete, elikkä se, se meidän pääpahis sanoi, että se on sinne menossa tekemään jotain kurjuuksia. Niin katsotaan, miten meille käy. Game tickets ja lever. Okei, no mennään ekana tänne alaspäin. Käydään kaikki reitit läpi, että mä, no, en nyt tiedä, tuliko tää 100% mentyä, mutta mä aion kyllä käydä niin kaikki mahdolliset reitit, mitä me vaan löydetään tästä pelistä. Ei muuta kuin auki vaan. Ja tuli ihan mitä ne lupaskin game ticket, eli noita siellä innissä pystyttiin käymään. Innissä käydessä voidaan käyttää. Nuskapeke haluu ottaa niinku uuden alun. Vastahan me aloitettiin tää meidän seikkailu, nyt vielä saa jäädä eläkkeelle tästä toiminnasta. Banshee. Mä en muista ihan, että kuinka pahain oli. Nuuskis pölli ihan banaanin sieltä. Tuo tompavuoro. Airwormit. Ei osunut tohon. Tähän. Okei, vasemman puoleen se osu. Sitten. Okei, se löi 7. Rokotiilikyyneleitä. No johan on. Ja taas toi save-spotti käyttöön, heiltä toi Nuuskis vähän rauhoittumaan sinne, ja sitten okei, nää jotain kikkailee tässä. Skills. Voipi olla, että ehkä vedänkin tämmösen jumpslashin.
tonne noin. Tuolla kysyttiin, että kuinka pitkä tää peli on, ja mun lukemien juttujen mukaan tää on ihan niinku siis koko pitkä roolipeli, että tää on jotain niinku 30-50 tuntia, varmaan jotkut nopeammat kun rämpyttää, niin menee jossain 20 tai en tiedä voiko 10 mennä, mut mä veikkaan, että näitä striimejä tulee kuitenkin helposti joku 15, jos me tehdään jotain tämmösiä tavoitteena, että mä striimaan niin sanon about pari tuntia tätä, mutta tavoitteena on myös, että mä striimaisin tätä ainakin niinku kerran viikossa tyyppisesti, että tää on sitten mun yksi semmonen jatkuva videosarja, vaikka striimejä nää kuitenkin onkin, mutta silloin kun mulla on mahdollista striimata, niin silloin tätä striimataan. Ja ei tää ihan heti tule loppumaan kesken. Okei, sieltä tuli semmonen AOE-blästi. Hyvä, että saatiin toi yksi tapettua kuitenkin. Okei, nuuskis on ilmeisesti niinku ihan ok. Siirretään se takas tänne mestoille. Laitetaan se EIM tonne vähän rauhoittumaan. HP:t on kyllä melko vähissä, että täytyy toivoa, että täällä tapahtuu jotain muutakin healingia kuin vaan tota JMin, koska se on nyt tuolla vaihtopenkillä. Kyllä mä taidan yrittää nyt nukettaa näitä vaan pois. Noin. Baby baby. Okei, sieltä tuli healingki. Ja sitten heitään sieltä takas tonne noin. Täytyy vaan olla paremmin hereillä tässä kombatissa, että jos näkyy, että tulee se, että no niin, kaikki on hyvin, niin otetaan se heti pois sieltä penkiltä, eikä että se jää sinne hiilaamaan, kun niitten on kuitenkin tärkeämpi olla taistelussa, eikä siellä makailemassa. Okei, aamulla tuntuu hyvälle. Ja sieltä saatiin pari kappaletta kyynelkokteileja, oikein hyvän kuuloinen setti. Vähän jotain pientä roustaamista tapahtuu. Ja heti tuli seuraava matsi. Voi. Nää oli näitä hiilauspilviä. Otetaan vähän tota... noita... sprinkleseja täältä näin, niin... ei nyt ihan yhdestä tai kahdesta kuolla. Noin, nyt näyttää vähän paremmalle. Ja... mä ehkä haluan tappaa ensin noi pilvet, koska ne osas hiilata. Oho, nuskis veti ihan hirveet setit sinne. Noni, JMI viimeistä, eli heti ton yhden noista pilvikavereista. Ja mä en käytä nyt jumpslashia, kun se vie niin paljon tota MP:tä. Ja sehän hiilaa samanteen itteen vitosen, onneksi me lyödään aika paljon kovempaa. Okei, se torppa päätti vetästä ton karkin tuolta takataskusta. Sieltä tulee oikein kunnon DPS. Weak point found. No kukaan ei kyllä kuollu, mut... yrittää niinku... topparittaa käyttää kaikki meidän kamat. Okei. Se sanoi, että sille on banaaneja, mutta sitten kuitenkin kääräs jostain semmosen asia kunnossa. No, eikä siinä. Tomppa saa kääriä, mitä sitä huvittaa. Syyllistä tai tuomitse. No niin, sieltä tulee oikein kunnon kotiruokameininkiä. Tommosia hienoja palikoita. Laitetaan naamariin ja oi, kyllä pärjäilee. Sydäntä tulee vähän lisää vielä sieltä. Vähän niinku pahvisen näköinen tuo linna, sanottiin. Joo, on kyllä vähän samaa mieltä. Tässä kyllä tulee omalla tavallaan mulle vähän semmosia Paper Marion viboja tästä pelistä, tästä kevyestä tunnelmasta. Ja aika paljon näistä musiikeista myös, ainakin joissain kohdassa. Ja sitten noi taustat on tommosia pahvisen näköisiä, niin siinä on useampikin tommonen yhtenäinen tekijä. Ainakin näihin vanhempiin Paper Marion peleihin, niitä uudempia en ole onneksi joutunut pelaamaan. Fancy Tears, parempi editioni ja Cloud Floss. Okei. Ja nyt näyttää siltä, että tulee varmaan inni. Joo. Hyvä homma, saadaan hiilattua, kun ei niitä... ei jotenkin uskalla käyttää vaan niinku kaikki niitä HP ja MP sprinklesejä vaan niinku saman tien. Ja sit ollaan ihan tuomittu, kun tuleekin joku bossi siellä reitin lopussa. Ja meillä on nyt pikkasen tätä tikettejä. Mä omasta mielestäni kyllä, mä kävin täällä pari kertaa niinku... edellisen striimin ja tämän striimin välillä silleen käväsemässä saamassa näitä tikettejä, mutta ennäköjään ei tallentunut. Joten meillä nyt on toi 3 vaan. Mä omasta mielestäni olisin kerännyt jonkun 9 niitä tai sellaista, että käynnistin pelin ja sitä kautta sai niitä muutaman. Mutta ne näköjään ei tallentunut, mut eipä nyt ollut iso menetys, niin ei haittaa. Jes, tuli jotain muuta kuin MP-suiittiä. Tuli tommonen lomailutiketti.
Ja mehän annetaan se vaikka tota niin, annetaan tän ekan full release streamin kunniaksi, niin ihan Metsilässä ja lähdetään Toinepan kanssa käymään jonnekin. Tai jossakin, mihinkä me mennään. Niinku koukoset kolisemaan vissiin täällä saman tien. Mentiin taas tonne Temptation Islandille sinne vissiin. Kun täällä voidaan mennä vissiin myös muihin lokaatioihin, esimerkiksi huvipuistoon. Mutta nyt kyllä on aikamoiset Temptationit siellä tarjolla. Ja sieltä sitten tuli aika paljon tota supporttia lisää ja nytten se on level 3. Warning. No se on ihan hyvä skilli. Ja vedetään nämä kaikki tiketit tänne näin, kun mulla on tavoitteena saada toi ase aina täältä, kun me tänne tullaan. Katsotaan, että miten käy tietysti. A Giant Helping Expa käy kyllä mulle oikein hyvin myös. Ja vähän näyttää siltä, että tulee lisää vaan näitä tikettejä. No, ei kai siinä mitään. En mä viitti sitä kivipaperisaksimeininkiäkään harrastaa, kun siinä saattaa menettää vaan se tiketin eikä saada mitään tilalle, kun tästä saa vakosti jotain. Okei, tänne mennään kolistelemaan näköjään lisää. Nyt on miesten kesken vuoro käydä vähän rypattelemassa mukavia. Nimenomaan pelkästään mukavia. Olipas kivää. Niin oli, minäkin olin siellä, mutta huhhuh. Aika kova meininki. Ja nytten tulee näille leveli 3. Okei, nää on kans 3. En muista, että kuinka paljon kellekin näistä oli tätä supporttia. Ja vedetään vielä vihoviimeisen kerran estää takaa tiketti tulille. Tulisko expat tai daggeri? Saattaa mennä ehkä tonne. Joo, kyllä se meni tonne daggeriin asti. Yes. Expa olisi kyllä kelvannut myös, mutta tää ase oli se, mitä mä eniten halusin. Ja sehän menee nuuskikselle. Attack nousee vitosella. Tosi hyvä. Kun täällä on kuitenkin tää AOE-iskuja, niin on tosi hyvä, että sen attack nousee, niin se periaatteessa moninkertaisesti nousee se attack mun laskujen mukaan silloin. Noin. Sitten katsotaan, minkä näköistä. Okei, okay, joku hieno mopomeininki menee tuolla taustalla. Toivottavasti ei nyt ihan kaikki kuollu. Katsotaan sekaan ihan tätä Pansy TRS-meininkiä. Äsken täällä mätsikkiä oli paljon. Okei, näkee täällä. Tuolle pallaan vedetään sitä kunnon Pansy TRS-meininkiä. Okei, se oli niinku erittäin pahaa. Kyllä niinku mätsikkiä tuli silti yksi lisää. Sharp Stev, mätsikkiä Defense. Katsotaan. Täällä on huonommat defenset näillä VR-reilla, joten kokeillaan, tykkäättekö te tästä. Okei, Jamie tykkäsi tosi paljon. Sieltä tuli mätsikkiä ja defensiä just lisää. Mitäs nyöskäpiikki, kelpaisko? No, ei ole ihan hirveän hyvää, mut tuli silti puolikkaat. Entäs Candyflossi? Tänne kyllä ihan niinku tasapuolisuuden vuoksi vetää sen itselleni, koska on ihan kiva, että päähahmo pysyy hengissä. Ja noin, eikä mä nyt pärjätä näillä eväillä. Katsotaan vielä, että mitäs tyypit täällä haluu. Nuskis haluaisin kuin heti uuden aseen, vaikka se sai just äskeisen. Täällä nää maksaa niin paljon nää kaikki, mitä haluatte. Jäätelymikki. Ja me itse haluu vaan ruokaa. Joo, näin sinä välillä käy. Ja nyt te ette haluu jutella mistään ihmeellisestä, joten ei muuta kuin mennään eteenpäin. Tai tässä tapauksessa itse asiassa taaksepäin. Koska mä haluan käydä vielä sen toisen reitin, mitä me äsken ei käyty. Okei, sieltä päästään tonne noin, mutta me hypätään vielä uudemman kerran tänne näin. Niin kuin tuolla alaruudulla näkyy, että toi reitti meni alakautta ja nyt mennään vielä tähän yläreitti, niin saadaan sekin hoidettua, kun mä en halua missään mitään luutteja. Katsotaan, mitä me täältä saadaan. Se luki lever. En tiedä, mitä se sitten aktivoi tai mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa, kun tätä pätkää, mitä mä nyt pelaan, ja siis mitään tästä eteenpäin mä en ole koskaan ennen nähnyt. Et sen demon mä olin nähnyt etukäteen jo, koska se oli sitä ihan pelin alkupuolta, niin olin kattonut sitä YouTubesta pari otteeseen. Mutta tätä ihan tarkoituksella en oo kattonut, että aion katsoa kyllä joltain muilta, että miten ne pelaa tai millä hahmoilla. Mut ennen kuin mä oon ite mennyt ne kohdat
löytyy joku jänne vipu. Mitäs jos tästä vetästään? Onko ainakin tommonen positiivinen kilahdus kuulu. Okei, sieltä päästiin tonne arkulle. Hidden path opened. Noni. Oikein hyvä. Ei muuta kuin sinne seuraavaksi. Ja voisin kuvitella, että tulee yksi kombatti tässä ennen kuin päästään tonne innille. Painetaan B-pohjaan, niin nää juoksee nopeammin. Ja sieltä tuli aivan saman tien kombatti. Nyt me voidaan ihan niinku oikeesti nukettaa nää, kun voidaan käyttää kaikki noin MP:t ja HP:t ja kaikki spesiaalit ja kaikki mahdolliset. Okei, Goblini kuoli yhdestä, koska ne on noita tämmösiä vähän huonompia kaifareita. Tehdään jump slash tähän kuumottavamman näköiseen perhoseen. Enpä uskonut ikinä sanon silleen, mutta baby baby. Mutta sanonpahan kuitenkin. Aha, tää vetää saman tien tän AOE blastin. No, tulipa huonoja vihollisia vastaan, ne kaikki one-shottaantuu. Kun ne äskeiset oli paljon parempi, ne oli tietysti eri vihollisia, mut okei, no, Koppelin Kinkelsonia tuli kuitenkin sieltä, niin saatiin vähän lisää murkinoita vaan. Oho, tulihan sieltä vielä toinenkin taistelu. Jännä, näin lyhyen matkan sisään. Ja täältä Nuuskis aloittaa ja vetää se oikein hyvän lottorivin sinne. Joo, johan alkoi itkettää. Mut koska Nuuskapäke ei kiinnosta yhtään se, että joo, ihan sama. Et sen kun itket, kerran lisää. Et ei, eipä ole kiinnosta, bebe. Et täältä vaan jumpslashia, niin sinne meni pilvi. Tuleeko taas AOE? Ei vaan, mä saan encoret. Voidaan tehdä uusi liike. Ja kysytään tuolta chatilta, että onko teistä kuinka moni ostanut tänään? Niin kuin, että tuli se sitten postissa tai ei. Että olenko ainoa, joka tästä on innostunut? Ainakin tuolla nyt jo Das aikaisemmin sanoi jo, että se on tilannut, mutta ei tullut ajoissa postista. Mutta onko muita henkilöitä, että vai meinatteko ihan puhtaasti mun videoitten tai striimien kautta katsoa tämän koko pelin? Toivottavasti koko pelin katsotte. Haluaa vähän näyttää tolle Nuuskikselle, miten homma hoidetaan. Teki ihan hirveet damaget. 20. Aikamoinen. Okei, eli täällä kuitenkin on paikalla. On vielä. On niitäkin, jotka on ostanut. Mutta on sitten ihan yhtä paljon niitäkin, jotka ei oo ostanut tai ei oo ostaakaan. Että aika basic, kun sama on kuin kysynyt muittakin pelien kohdalla, niin se on aina semmoinen about 50-50 meininki. Tuli tänään samalla ostettua toi se uusi Pikmin Amiibo. Se oli tosi kivan näköinen. Armori nousee. No ei ihan hirveän paljon. Ehkä mä otan tämän kuitenkin. Kuitenkin aika paljon otetaan turpaan tässä. Noi tekee tosi paljon damagea, noi Banshit. Copper Armor. Katsotaan. Okei, no nyt on kyllä yllättävän vähän vaihtoehtoja. Mä taidan pitää tän sitten sinisenä. Se sopii tonne välikköihin. Ja tää on ihan kivan näköinen, niin mä en laita mitään transmogea päälle, että tää armori vaihtais ulkonäköä, vaan tää on olla ton näköinen kuin se on. Ja sitten tehdään vähän syöminkkiä. Täällä on kinkkua tarjolla. Ja tää tomppa ainakin vetäsee yhden ätäkin lisää. Noin. Ja sitten miksei mullekin täältä yksi etti kinkkua. Noin. Ja teistä eti tykkäättekö? No, kohta selviää. Jamie mielestä oli ihan jepa. Ja otetaan täältä vielä yksi koktaili tulille. Ei ollut kovin hyvää. Sait sit silti yhden matchikin. Ja mulla on matchikin niin vähän, että mä en aio essyä tästä sille. Joten ei muuta kuin matka jatkuu ja otetaan tästä pikkasen mehua tähän väliin. Ja pysyy ääni kasassa. Noin, ja sitten ei mennä vieläkään ton Rumiluksen luokse, vaan käydään ekana täällä lootilla käymässä. Joten mä vähän arvelinkin, että ei se suoraan millekään arkulle vienny, vaan on nyt jotenkin tämmönen reitti mentävä ensin. Ja okei, siinä sit olikin. Ei ollutkaan pidempi matka. Täältä tulee Polkadot Armor. Okei, se tuli mulle.
kävipäs hyvä säkäydys, että mä ostin niinku just uuden armoria ja heti perään tuli aivan karseen näköisiä. Nyt mun on pakko vaihtaa transmogikseen aikaisempi. Ei oo pepsodenttia tällä kertaa, mä otan niin mehua, pistin tulille tuolta. Stuff. Nyt on kyllä pakko vaihtaa appearanse. Hat appearanse. Otetaan tuo copper armori, koska mä just ostin sen. Niin saadaan edes jotain hyötyä siitä, että se ostettiin, että saatiin ainakin toi ulkonäkö unlockattua tonne noin. Jos nyt ei käytetty sitä 3 sekuntia pidempään. Mulla on toi mehukatin appelsin kola meininki tällä kertaa. Tuossa tulilla se on aika hyvä. Kun silloin kun legendaarista Grandia vielä kaupasta paremmin löytyi, niin sitä mä join kaikkein eniten mehuista, mut tää on niinku lähimpänä sitä, vaikka ei ihan kuitenkaan. Ai, vanha kunnon Grandi, rip in pieces. Se on sitä trippimeininkiä vissiin pelkästään nykyään. Airwormi, katsotaan, on suuko kun ei tapahtunut mitään. Toi siis pistää ne vähän aikaa stunneihin, tai että ne ei lyö, tai ettei missään niinku mitään muutakaan. Mun mielestä toi on tosi hyvä ominaisuus, että ei tarvi silleen, että hitsi mun, tää on mun lemppari armori, mutta toi toinen, toi helvetin ruman näköinen on paljon kivempi. Niin sä voit sitten vaan pistää sen mielettömän ruman näköisen, mut sitten sä voit edelleen pitää sen siistin ulkonäön sillä. Toi transmog-systeemi, niin mä itse sitä kutsun, kun ensimmäisen kerran kun toi ominaisuus mulle tuli vastaan oli WoWissa, jossa sitä kutsuttiin tuolla nimellä. Ja tuolta tärähtää ruokaa koneeseen. Nyöskapikki täysille HP:lle jaksaa taas painaa pitkää päivää. Ja sitten sieltä onkin tuskiksen vuoro ja ei ihan kuollut vielä, mutta okei, mulla on näköjään niinku tosi kivaa. Mulla meni ihan ohi, että mitä se tapahtui. Joku vissiin kehu minua. Ja kohta on 100 tyyppiä pelastettu. En tiedä, aktivoituko silloin joku uusi perkki. Katsotaan, varmaan seuraavasta matsista tulee jo pikkasen rahnaa tuli taas. Ja se oli siinä jo. Tää oli vaan tätä arkkua varten täällä. No, kannatti tulla kuitenkin. 5 erityyppistä armoria. Preferred clothing of the warrior. Vai että sellaista? Näitä nelosgenen Pokemon remakeä varmaan aika moni tässä alkukesästä odotteli, mutta eipä kuulunut niistä mitään, niin muakin harmittaa, mutta minkäs teet? Eiköhän ne jossain vaiheessa tuu kuitenkin ja sitten herkutellaan kanavalla oikein kunnolla. Sieltä tuli supportteja ja nyt vaihdetaan noita vähän päittäin, että saadaan niitä tasaisemmin kaikille. Mhm. Oho, mitä hittoa se jatko? Ehittiin pelaa, mitä alle puoli tuntia? Tai suurin piirtein. Sitten check on the team. Elikäs laitetaan sitten ton paja. Jäijämme tonne noin, kun niillä on pieni supportti. Joo, pistetään sillä tavalla toin. Ja katsotaan tuota noin. Nuskikselle armori, miksi ei? Meidän damage on aika hyvää tällä hetkellä, niin voitais ostaa toi. Jos kuitenkaan ei hirveesti tarvi rahaa säästellä. Vähän tommonen lumberjack-tyyppinen toi puku. Tän on pakko olla vihreä nuskikselle, kaikki on vihreitä. Ihan koska Lore kertoo, että sen pitää olla vihreä. Jaa, okei, siellä on vähän niinku nälkä näyttäis olevan, mut oliko niin, että no JM kyllä tykkäs tästä, niin se saa nyt ottaa yhden setin lisää kyyneliä. Niin hyvällä kuin se kuulostaakin. No joo, eiköhän jatketa sitten matkaa. Tosta, noin. Okei, saatiin semmonenkin achievementti. Harmi, että noista ei saa jotain itemeitä, vaan se on, että se on mitalli. Ole hyvä. Mä tänne kiitos valtiessa. No niin, sitten päästään todennäköisesti muuttamaan hahmoja, koska niin kuin monta kertaa on sanonut, niin täällä on joku tosi ruman näköinen mihahmo. Ja kyllä toi Outdoor Gear sopii tosi hyvin Nuskikselle. Tämmönen pipo ja tommonen
hiking gearin näköinen kanssa. Nää on näitä Shake That Booty noita sieniä. Ainakin siltä se vähän näyttää se animaatio. Uskis vetää kyllä melkoista settiä. Tätä on tomppavuoro. Tulee lisää AOE:ta. Ei huono ollenkaan, kun meillä on kaksi näitä AOE-veijareita, niin saadaan ihan hirveitä damagea tehtyä. Tää on, riittäisikö tää damage, varsinkin tuli toi show-offi. Kyllä se riittää. Eli toi, äsken se oli noin puolet jäljellä, mä löin siihen 15, eli Banshilla on alle 30 HP:ta. Se ei tossa tietenkään ruudulla lue, mutta tämmönen mental note, että ehkä mä joskus muistan. Ja sitten on toinen papuvuoro, nyt tuli 10. Ja nyt on yli 100 pelastettu, kokokset kolise, nonni. Kunnon memejä viimeistä riimistä. Kohta tulee leveleitä. Ja nyt tuli joku ruman näköinen sienimeininki. Ja näköjään 100 pelastuksesta ei tullut mitään. Eli se tapahtui seuraavassa matsissa automaattisesti. Toi cool, toi hahmoluokka, tai siis toi periaatteessa natureksa, niitä nyt olisi varmaan paras kutsuu. Se tapahtuu tosi usein, että se vaikuttaa kaikkein parhaimmalle näistä kaikista. Se tuli taas sieltä. Mut näköjään ei niin cool ollut, ettei olisi yllättynyt noista kehuista, mitä tuli. Oho, näköjään Tonppakin tietää, että Nuuskis on meidän kovin DPS, niin se vetää näköjään uuden setin täältä. Tää oli ihan tämmönen hyvä matsi, close. Nuuskis tappoi kaikki yksin, tonne jäi yksi jäljelle ja Jäjemi viimeistelee vielä sen sieltä. Mä en päässyt lyömään ollenkaan. Eikä kyllä tarvi, jos tiimi näin hyvin kärryttää, niin ei se mua haittaa välille. Oho, sieltä tuli ensimmäiset levelit tähän striimiin. Oikein paljon HP:ta. Snap a friend out of it when they are not themselves automatically. Okei. Elikkä jos niillä on joku statuskonditio niin tää semmonen, niin niitä vähän läpsäsee menemään. En uskikselle ei tullut tällä kertaa mitään. Okei, et ole iloinen pupu. Kiva juttu. Tai ei niin kiva juttu varmaan. Okei, tää pitää äkkiä vaihtaa. Om nom nom. Onko hyvä? Milt flavor, elikkä... Ei siis, oliks se hyvää? Oli se näköjään hyvää. Joo, ihan lepo vaan. Hyvää päivää vaan sullekin. Gourmet rabbitti. Okei, tää on joku siis tämmönen... ruokailuhahmo. Nyt mun pitää äkkiä vaihtaa tää vai joku toinen tähän tilalle. No me saatiin jotain kakkua sieltä. Tai cheesecakea. Bon appetit. Okei, se oli semmonen hahmo ja nyt aivan saman tien records. Journal Mecast. Ja käydään heti vaihtamassa tää. Eli tää näköjään tämmönen yksittäinen hahmo, joka täällä näköjään sapuskailee menemään. Select me. No katsotaan, olisiko täällä me centralissa jotain kovia vaihtoehtoja. Onko tota niin semmosia, mitä tiedettäis, joka sopisi tuohon ruokailurooliin. No, Beetle, se olisi ehkä jos olisi niinku mertsantti. Mut ei ehkä. Ei ehkä tota niin kuitenkaan. No, Gordon Ramsay on tää, mutta tuo on vähän ruman näköinen mii-versio. Leskinen. Okei, okay, onko tää rannun suomalaisia? Jonkin kun me tarvittiin laittaa jonnekin jo. Ei oo hyviä vaihtoehtoja. Samuskin meillä jossain roolissa oli jo. Brock taisi olla siellä kaupungilla. Joo, Brock oli siellä kaupungilla, jos muistan oikein. Mitenkään hän sanoi näitä värjättyjä hiuksia tänne peliin? Että, oliks meillä Mario siellä aikaisemmin jo? Jos ei, niin kyllä me voidaan tietysti pistää se. Mä otan sen täältä mun Mii Makerista, se Mario, mikä mulla täällä on. Koska sitten se on yhtenäinen sen Luigin kanssa. Noin, tosta. Noin. Mario sinne tilalle. Se siellä kiskoo ruokaa menemään. No se sopii ihan hyvin tohon rooliin. Noni. Ja sitten seikkailu jatkukoon. No se oli semmonen seikkailu sitten. Ei just pysäyttää ennen kuin mentiin inniin.
Okei, 100 tyyppiä pelastettu, ja se tulikin tässä kohtaa, eikä siinä, että matsin alussa tai lopussa. Saadaan lisää HP-sprinklesejä ja MP-sprinklesejä, kiva juttu. Molempia tuli. Valitin, että olisi tullut vaan jompaa kumpaa. New power within you. Truly. You are a beacon of hope for all of Midtopia. En muista, mikä ääni mulla oli viimeksi tälle, mutta Ralli Englanti on aika hauska aina. Arrigt, you may continue smitting monsters. You'll get your next perk once you reach 150 people. Okei, se saattaa tulla ehkä tässä streamissäkin jo. Miks ei, jos aikaisemmas tuli about 100. Et vähän leppii koneeseen ja... Mitäs? Mitäs pojat juttelee? Muistatko, kun tapahtui tälleen ja sitten niin tollanen tähti meni tuolla noin ja... Kiitti, hyvä tarina. Ei mennyt yhtään niinku mä oletin, mutta mikäs siinä? Vähän tällainen pikkasen jotain silmäpeliä on kuitenkin. Ja... Help a friend out with their next action and boost its effects. Okei. Okay. Elikkä... Damage boosti. Noin, tiivistettynä. Ja... Mitäs täällä tällä kertaa halutaan? Okei, kaikki taas maksaa liikaa. Ja... Ruokapuolella meillä oli... Meillä oli tää cheesecakeä nyt. Ja tää oli HP:tä ja MP:tä. No annetaan ton paljon, kun se tykkää sitä eniten. Siitä tulee eniten boostia sillä. Noin, sieltä tuli ihan kokonaiset. Tää antaa niinku melkein kaikkee. Ei muuta kuin tulille vaan. Okei, ei ole edes hyvä, mut statteja tuli niinku silti ihan hillittömästi. Entäs? Kyllähän se täytyy sitten Eijemille laittaa yksi kappale näitä. Se on meidän kokki, niin saa vähän maistaa, että minkä näköistä meininkiä muut on tehnyt. Okei, nyt tuli niinku ihan tajuttomasti statteja. Mä haluan kyllä kokeilla, miten Uuskis tykkää, koska Jamie tykkäs tästä, mut Uuskis ei oo saanut ruokaa ollenkaan. Niin, pakko. Tää on aina vaikea pelata Tomodachi tai tätä Miitopiaakin, kun näissä on molemmissa ruokaa, niin tulee aina automaattisesti vähän enemmän tai vähemmän nälkä, kun tätä pelaa. Varsinkin Tomodachissa, kun ne oli vielä yllättävän hyvän näköisiä ne ruuat, ja sen ruuan kanssa kikkailtiin niin paljon siinä, että kyllä siinä nälkä aina striimin aikana ehti tulemaan. Ja nyt päästiin tuonne linnaan. Mä ainakin oletin, että sinne olisi ollut niin kuin vielä lainausmerkeissä lyhyempi matka. Että kyllä me silti tässä niin kuin yli puoli tuntia tärähti tohon muuhun säätämiseen. Cast. Kuningas. Ja prinsessa. Ja joku... Prinssi. Ja... Okei... Okay. No johan nyt tuli paljon. Okei, okay, täällä on niinku kaksi eri tyyppiä, jotka on ihastunut tohon prinssiin kuin prinsessaan. Individually. Laitais vaikka ekana tuo kuningas sitten. Otetaan sitä tänne täältä sitten. Onko jengi samaa mieltä, että Duke Nukem olisi aika kova? Hail to the king, baby. Laitetaanko Nukemi vai säästetäänkö Nukemi, että se on joskus partissa? Että sopiiko tää hyvin vai miten toimitaan? Vai Seppoa kuitenkin mainittiin myös tuolla. Okei, okay, on kannustusta tai niinku puollettiin asiaa. Role has been assigned Duke Nukemi. Mii Central, miksei? Ja tää on... No mikäs... Dining Notte, niin mikähän tää nyt niinku näistä tois? Acting. No kai se sitä on varmaan. Noin. Peach on kyllä tosi tylsä, jos pystytään se prinsessaksi, mut katsotaan mitä hahmoja mulla on täällä. Jäiköhän me nainen siihen kuitenkin pistetä. Ketäs niinku legit vaihtoehtoja meillä täällä ois? Niinku Catherine, oikein hyvä, että Tarja löytyy tuolta Awakeningista, että on Cynthia. Sitten täällä on Bianca, tuonneppa on käytetty jo. Sitten on Elesaa ja Gardenia. Ja Samus me oltiin käytetty jo. Cynthia äänestettiin, täällä on myös Bayonetta.
ja sitten Lusumaan löytyy ja katto haita ja on täällä tää Peachikin, mutta ainakin tosi tyhmän näköinen. Ja sitten Motorita ja Feitti. Siinä on oikeastaan nää, mitä tässä on nyt niinku vaihtoehtoina. Ja Synthia sanottiin muutaman kerran. Okei, nyt tää on jo niinku... Se, silloin kun sanotaan useampaa, niin tehdään pieni äänestys. Eli kuka on prinsessa? Kysymysmerkki. Eli Lusmu, Kattohai, Synthia. No ne oli ne kaikki, mitä tuolla sanottiin. Ja Katherin sanottiin kerran, joten otetaan sekin vielä tänne. Noin, ja sitten... Vaikka tosta tommonen päälle, ja sitten... Create Poll. Ja sitten ei muuta kuin sinne ne äänestelemään. Voiko joku sanoa monta henkilöä meillä on täällä paikalla, niin on helpompi katsoa sitä, että koska me ollaan about kaikki äänestetty. Niin ei tarvi odotella turhaan silleen, että okei, 20 ääntä on tullut, meitä on tasan 20 paikalla. Niin se olisi vähän hölmöä sille, että vielä odotetaan eikä kukaan enää äänestä. 47. Oikein hyvä. Elikkä näyttäisi aika vahvasti siltä, että Lusmu menee johtoon, joka siis tuolta oikeastaan paremmin Tomo Dutch Lifein puolelta on tuttu. Mutta tota niin, Nutsoken puolella, mikä nyt oikeasti, sitä on aika paljon aikaa kun mä sen on pelannut, mutta Linonehan te tais olla. Niin kun korjatkaa jos on väärässä, Emerald Nutslokesta. Tällainen mielikuva mulla ainakin on tästä niin, kun niin monta peliä menty, niin ei mennä ihan joka ikistä yksityiskohtaa muistaa, mutta kyllä se Lusmu taas niin olla. Ja kyllä se niin sillä on eniten ääniä. Joo. Mennään tällä näin. Noin, elikkä Lusmu ei siis ainakaan tiimiin tule, mutta tänne näin se kuitenkin tuli. Näyttää aika hauskalle, kun noin silmälasit menee tonne alle. No ei sitä nyt pistetä tonne noin. Ja sitten täällä on tää joku Prince of Nextdoor, elikkä siis Nextdoor, eli viereisestä paikasta. Princess's Fiance, elikkä tää on niinku sen niinku ilmeisesti vähän niinku sovittu avioliittojuttu, että tää on vähän niinku tulossa. Onko prinssiehdokkaita? Täältä niin Nikkeä löytyy ja Mikkeä ja Leittonia ja Rekkenatoria ja Mirror B Janko Peto, niin sitä mä sen niinku jos täällä on näitä tosi hyviä, niin niitä mä en kyllä suostu pistää tämmöseen random rooliin. Sitten Sykkamore, Itania, One Punch Man, Nyrkky, Houkki. Hito Seppo, menee kyllä vähän Ipi ja Seppi. Hitto, mä en kyllä haluaisi mitenkään luopua, kun ne kuitenkin voi olla mun tiimiläisiä, että me käytetään kaikki parhaat hahmot heti. LT Surge siellä sanottiin. Se voisi olla kyllä aika kova tämmönen prinssiehdokas. Mä nyt teen ite ihan puhtaisin, mä laitan ite sen tähän näin nyt, että... Kun se mun mielestä kuulosti hyvälle ehdotukselle. Laitetaan tää tänne näin vaan. Laitettiinko me Ipi jonnekin jo? Ei kun niin, se oli se Great Sage, joka pelasti meidät silloin viime kerralla. Harmi, että tänne voi ottaa niinku videogame tähän teemaan, koska ei tää mikään acting on. Kai tästä on niinku Martial Arts. Ja sitten täällä on vielä Crew up with the princess, but now really gets the chance to see her. Eli täällä on joku tämmönen friendzonattu kaveri, joka tota, niin on jäänyt vähän kakkoseksi näissä toiminnoissa. Niin, tässä olisikin täällä nyt joku tämmönen Horatio voisi olla ehkä yksi vaihtoehto, tai musta barbaari. Tai sitten... Kyllä Brock mun mielestä oli siellä ekassa kaupungissa jo, jos nyt ihan väärin muista. Leittonia on nyt sanottu useamman kerran. Niin, jos tota, niin ihan totta, että jos halutaan Leittonin tiimiin, sit vaan pöllitään se tästä näin ja pistetään se sinne.
Leittoni, Mirror B ja Sykamore. Tää on nyt taas useampaa sanottu. Laitetaan nyt se Leittoni, sitä sanottiin eniten. Noin. Nobles son. Noin. Laitetaan Leittoni. Kyllähän se nyt Adventuring on varmaan kaikkein lähempänä. Nonni, eiköhän me nyt tällä setillä mennä. Ja sitten painetaan OK. Ja sitten katsotaan minkä näköinen kaos me saatiin aikaiseksi. Oho, nyt päästään kävelemään ja ihan ite. Täällä on Bowseri. King Duke's Castle. Ai hitto, että kuulostaa hyvälle. My Dear Manners. Eli Bowser jäänyt ihan kakkoseksi tälle Duke Nukemille. Sitten täällä on Lax Soldier Wario. All the King does all day is eat. No johan on. Duke Nukem saa olla ihan rauhassa täällä näin. Se on pelastanut kaikki babyt tältä avaruusalienilta, niin pärjäillään. Mitäs? Okei, no mä en ihan olettanut, että Duke Nukem on mennyt tämmöseen kuntoon täällä näin. Huhhuh. Duke Nukem on näköjään jäänyt eläkkeelle. Oi, Dark Lord hyökkäs tänne Greenhornen, mitäs tehdään? Hyvä musiikki. Pom, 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 pom. Vähän nyt kaduttaa tätä Duke Nukem, mutta kyllä tänne silti tää on nyt eläkkeellä, niin se on mennyt vähän tämmöseen kuntoon. Kaiken näköistä minä täällä ku... Oho! Naama lähti liikenteeseen. Apua. Paniikki. Oi. Minnekäs se kunkku vietiin? Tonne asti. Wayward Woodiin asti. Oi. Go and save the king. Nopeana sivumaan. Tuolla kysyttiin, että onko kattonut Boku no Hero Akademiaa. En oo kattonut, mutta tiedän kyllä useamman henkilön, jotka sitä katsoo, mutta täytyy ehkä joskus testailla. No niin, mitäs Donkey Kongi? You had one job, nimenomaan. Okei, hyvä juttu. Ja täällä on sitten vielä Bowser Juniori. Support the King, ihan niinku literallu, eli sitä täytyy vaan niinku pitää tolleen ylhäällä. Okei, pitääkö mun vielä tulla niinku juttu... Eiku, tonne ei saa mennä. Okei. No sit lähdetään menee. Se oli nopea linnassa käynti. Me ei jutella Duke Nukemin kanssa ollenkaan. Siis niinku, ainakaan mun mielestä. Ja tänne näin, eteenpäin. Otan vähän juomista masinaa. Lähdetään seikkailemaan ja pelastamaan kuningas. Nuskis haluaa niinku aivan saman tien nukkumaan. Nonni. Eikä tässä sit muuta kuin, että teltta pystyy ja vahtivuoro tulille. Hoppei banaanit on kyllä herkkua. Oli pehmeä ja squissy, elikkä niinku... En tiedä, en uskalla sanoa mitään. Banaanit yhtisee. Joka päivä, koko päivä. Niitä ei näkynyt niitä kaikkia hahmoja. Veikkaan, että ne näkyy myöhemmin sitten. Mutta ne tossa nyt tänne valmiiksi laitettiin jo. Mites Rampe voi? No täällähän minä olen. Nuskapeke haisto monstereita ja sit saman tänne tuli sieltä. Gämyyrä! Tai luomi. Ihan kummin haluaa ajatella. Okei, myyrä meni piiloon. Voi. Noni. Siitähän JM ei tykänny. Myyrävuoro. Jätkää heitä kivellä. Aikamoinen veijari. Mä viimeistelen ekaan tän bänssiin tästä näin ja... Sitten... Oi, kiitos Nuskapeke. Kiitos. Tekee hyvää. Toinenpa vuoro. Mitäs me nyt tapetaan tää, jos tää menee aina piiloa? No kokeillaan. Mulla on nyt joku jäätävä boosti meneillään. Ja hirveästi turpaan, mut ei kuollu. Lend a hand. Niinhän totta se myyrä menee näitten maanlaatutusten läpi. aika kova jätkä. Nuskapelki veti jonkun hirveen double hitin ja tappoi sen saman tien. Ei ehtinyt selvitä yhtään paljon silloin HP:ta, kun me ei nähty sitä HP-baaria ollenkaan.
Strata Sunday. Tiputtiks toi myyrä sitä? Okei. Okay. Oi, oltiin MTG-tä näköjään tuolla Fionixilla pelaamassa. Ei huono, mä en päässyt pitkään aikaa pelailemaan. Mitäs nyt? Sieltä löytyy potioni. En juo. Okei, okay. Sinne meni. Siitä olisi varmaan voinut tulla hyvä efekti tai huono efekti, jompikumpi, jos sinne olisi juonut. Mutta JM on stubborn, niin se heitti sen roskikseen. Mut ei kiinnosta, en halua side-efektejä. Ai hitto, on kaksi myyrää. Noniin, nuskis, ota homma haltuun. Aivan mieletön kompo sieltä. Siia. Oi, noska pik. Oi, rampi kun. Tää on tämmöstä toistensa perseiden olemista tää meininki. Too slow. Ai, huono. Plats. Joo, levelit tulee ihan kohta. Tompalle ja JMille siellä oltiin tarkkoja. Tompan vuoro. Plats. Ja yritetään vetää tuota myyrää turpaan. Okei, okay, silläkin on varmaan jotain about 30 HP. Me melkein one-shotattiin silloin, kun löytiin joku 27, mutta ei kuitenkaan. Niin se piti löydä uudestaan, että me niinku overkillattiin sehän täydellisesti, kun nuuska pekelöi siihen. No nyt on enää pelkkä myyrä jäljellä, katsotaan miten pärjäällään. Mä en vieläkään käytänyt noita HP-sprinklaseja, mutta voi olla, että ehkä kohta täytyy. Mhm, nuuskis auttaa. No, sehän meni oikein hienosti. Tuonnepa vuoro. Enkorea, kelle? No, nuuskiksellehän se. Onko näillä niinku, näillä on jotain vähän pientä peliä meneillään, kun aikaisemmin Tomppa laittanut mulle sen boostin, mutta nyt et se mene nuuskikselle. Mikähän tässä on niinku jotain pientä meininkiä. Vois vähän pari roundia vetästä vielä. Nyt puhutaan minun kieltä. Opettaja. Ei tullut näköjään skillejä kellekään muuta kuin mulle level 7. Ehkä sitten 8 sitten. Ja olisin just käyttänyt noita sprinklesejä, mut näkyy oikein, että ollaan tuolla ihan ruudun päädyssä, niin päästiin tänne perille. Ja nyt tulee JMille ja toinen palle vähän supportteja. Onko täällä ketään paikalla, joka tietää, että miten tässä pelissä pystyisi värjäämään hahmojen hiuksia? Vai meneekö sinne, että se pitäisi periaatteessa niin importtaa Tomodachista, että sille saa vaikka jonkun pinkin hiusvärin tai sinisen, kun jos tuota Mii-plasasta ottaa, niin ne on kaikki silloin näitä ruskeita tai musta tai harmaa tää hius kaikilla, vaikka niihin olisi Tomodachissa pistänyt. Onko Edit Miissä tommosia eri värivaihtoehtoja nykyään? Koska en oo pinkkejä sinistä nähnyt ikinä tuolla Mii-vaihtoehoissa. Täällä oli tää jäättely, Defense ja Speed. Laitetaan vaikka JMille. No itse jos tulee semmosia hahmoja, joille me halutaan laittaa hiusten väri, niin okei, okay, täytyy käydä katsomassa sitten. Niin siellä ilmeisesti on vaihtoehtoja kuitenkin värejä. Täällä halutaan tommoista kokkiuniformua. Täällä halutaan jätskiä. Tää kuulostaa kyllä ihan hyvälle tää defense boostimme. Tää näyttää vaan aika tota niin sensuellille, mutta tällä mennään. Sieltä Vilperi tärätti paikalle katsomaan, kun JM ostaa täällä tämmösiä pikkutuhmia kokkausasuja. Ottais vaikka toi sininen tohon noin. Joo, mä näin päättelinkin, kun siinä ruokailukohdassa tossa alhaalla lukee random, niin se syöttää randomilla jotain jollekin tyyppisesti. Niin en oo uskaltanut siitä vielä painaa. Ja lähdetään sitten vielä eteenpäin. En oo uskaltanut syöttää huonoja ruokia niille vahingossa tuota kautta. Sitten sitä vähän mehua lisää tuohon masinaan, niin pärjäilee. Ja meidän vaihtoehtoina on lähteä niinku ihan tuonne seuraavaan paikkaan, tai mennä pelastaa kuningas. Ehkä me nyt mennään pelastaa se Kunkkenderos sieltä aikana. Nyt ollaan... Minä en sano viidakossa, mutta kyllähän tää nyt metsältä näyttää. Joku on hyvällä tuulella. No, niinhän sillä
saattaa käydä, kun uutta peliä pelailee. Jotain aika innoissaan odottanut. Rockmoth, nää oli näitä surkeita. Tai ainakin viimeisessä kuoli yhdestä. Ja Nuaska hoitaa homman. Oi, veti tuplakierrokset kaikille. Nuuskis tarjoaa. Oi, hyvin. Pistettiin rilli kuumaksi. Mä viimeistelen ton tosta noin, kun ei välttämättä olisi riittänyt ätäkki tappamaan tuota loppuun asti tuota toista banshiita. Tästä torpavuoro. Ja sieltä tulee show offi. Jo ei se 12 damagea varmaan riittänyt, kun ei 11kaan riittänyt. Oi, kyllähän täällä nyt boostitaan oikein kovasti. Ja se riitti oikein hyvin. En osaa sanoa, että olisiko tullut joku semmonen eventti, että hei, meepäs nyt pelastamaan se kuningas, please. Mutta mennään nyt tänne näin kuitenkin ihan suosiolla, kun tänne mä halusinkin tulla. Happy Bunny taas mainittu. Törtillä tavataan. Ja täältä löytyy, mennään tällä kertaa tonne ylöspäin, kun aikaisemmin striimissä mentiin alas ensimmäisenä. Haluan kisoa. No, se kyllä kissat on kyllä erittäin kivoja VR:t. On kyllä. Okei, kaksi keuhkollista. Ei siinä mitään. Kiitos puut. Nuskis oikein hämmentyy, niin tosiaan puuthan tässä tämän ilman meille tarjoaa, niin jännältä kuin se kuulostaakin. En ole vakuuttunut. Okei. Täältä löytyy lisää reittiä. Mennään lisää ylöspäin. Tässä näkään menee vähän kauemmin, kun tämä paikka tutkitaan. Ja siellä sanottiin kokokset koliseen. Niinhän siinä saattaa käydä välillä, kun Dombangassa lähtee puhelemaan. No taas vaikka ekana toi Banshee tosta alta pois. Nyt oikeesti nähdään vielä ensimmäisen kerran noilta myyrillä, että paljon niillä on HP:ta. Niin uskikselle sopii erittäin hyvin toi, että se on tommonen luonnon ystävä, kun sehän on tommonen matkaaja, reissaaja, poika. Poikamies, urosmies, setämies. Ja vähän siltä väliltä. Eli siellä löytyi missä joku 8 damagea siihen myyrään äsken. Ja sitten Encorea tarjotaan, näköjään Jemmille nytten taas vuorostaan. On ihan kiva, että saadaan näitä välillä muillekin kuin pelkästään mun hahmolle. Ja 8 ei vienyt siltä kyllä paljon. Nehän sitten jumpi tuohon Banshee, niin saadaan joku pois. Ei riittänyt. No johan on nytte. Heitetään toi samantien toi torppa tonne rauhoittumaan. Nyt se Banshee kuoli, hyvä. Joo. Ei paljon kiinnostanut. Myyrä vaan paukuttaa hirveitä mortaritoimintaa tuolta. Uhuh. Noni, torppa rauhoittu. Otetaan sitten vähän noita hoppeisprinklaseja Jemmille, niin jaksaa taas painaa duunia. Ja sitten laitaas tosta noin. Ja sitten nyt yrillata. Tästä lähtee. No ei lähtenytkään. Nuaska, hoida homma. Kymppi. Okei. Tuonappa vaan kattelee muualle. Ja mortarilla tulee päähän taas. Voi. Kuumaa kamaa. Jeijemmin hoitaa homman. Eikä me sen 150 monsteria asti päästä helposti tän streamin aikana, kun nyt on joku kohta 130 jo. Hyvä, lisää tota jätskiä tuli. Nenä vähän jumittaa. Ja iso arkku. Täältä tarjoillaan meille jäätelö mikki, hyvä. Se saadaan vielä lisää damagea tiimille. Nostaa nelosella. Mä en mennä edes muistaa, että totta, mehän valittiin tolle Tonpalle se male popstar-puku, koska se sopii tohon sen luukkiin paljon paremmin kuin se, että se olisi joku semmonen pinkki prinsessa. Ja täältä tulee yksi game-tiketti. Ihan kiva. Voidaan saada vielä yksi ase lisää siellä periaatteessa. Tai expa. Meneepä muuten jyrkästi toi reitti. No inni löytyi kuitenkin. Noin.
niin, sit vaan hommat takas kääntiin, ettei jäädä rötveämään ne innin lattialle. Laitetaan samanteen arcade käyntiin. Täältä voidaan voittaa jotain uutta. Ei ollut ainakaan suoraan se jätskin mikki. Mutta on näköjään yllättävän hyvät mahikset voittaa toi armori. Mut vähän näyttää HP-banaanille. Mene yksi pitemmälle vielä. Jes, hyvä. Mieluummin tää. Ja laitetaan vaikkapa tuonne torpalle se. Se lähtee jäämen kanssa reissuun. Menisikö ne vaikka jonnekin muualle kuin sinne koukostelemaan? Ei kyllä. Koukoksia taas tulilla. Tää on erinäköinen paikka, kun siinä on sitä riippumattoa tällä kertaa. Ja kyllä on tätä niin poikki reissun jälkeen. Ja enempää tikettejä en sitten olekaan. Ja rahaa on tullut vähän lisää, niin katsotaan mitäs meillä on tarjolla. Okei, erittäin tyhmän näköinen puku. 27. Tää nostaa äitäkin ihan mielettömästi. Tää taas niinku ois hyödyllinen, mutta se maksaa ihan hillittömästi. Mä ostan tän miakan, se nostaa tosi paljon äitäkin. Tää on kyllä tää on tyhmän näköinen, kun mä vaihan ton ulkonään. Mut kyllä me se ekuippataan, mutta vaihdetaan se ulkonäkö saman tien. Stuff. Tästä näin, et se body ei ollutkaan kun weapon. Eikä kun editappeeransa, weaponappeeransa, noni. Otetaan vaikka ihan tää perusmiekka tähän näin, tää on aika hienon näköinen. Mennään sillä ainakin toistaiseksi. Ja sitten annetaan tätä hyvää jätskimeininkiä jollekin. Annetaan nyt sitten vaikka tällä kertaa ton palle, ei tiedä tälleen tykkääkö se. Joo, pistä vaan, jos sulla joku aiheeseen liittyvä linkki löytyy. Ihan pikku hetki, mä otan tosta vähän enemmän juomista, mennään laittaa ääni vähän. No niin. On niin ollut pidempi tauko noitten videomeininkien tekemisessä, niin nyt kun on puhunut jo tunnin ihan vaan niinku putkeen, niin ääni ottaa vähän hittiä jo, eiköhän tähän taas tutu, kun pääsee tätäkin striimailemaan kerran viikossa suurin piirtein. Ja sitten mennäänkin, vaihdetaan jossain vaiheessa, että kuka supporttaa mitäkin, että mennään sitten tonne eteenpäin. Katsotaasko täällä jotain rumasta armorista mainittiin, että mistäs on kyse? Joku tommonen pukeutunut johonkin pöytään, joku hahmo on näyttää mielenkiintoisen näköistä. Okei, täällä on jotain vähän riitatilanteita. Onks kaikki okei? Joo, ihan jees, ihan jees. Voi voi, vähän ryppyjä. Koukoksissa näyttäis olevan. Haluais vähän kutitella kisuja. Pidättelepäs heposiasi. Niin paljon näitä eläinjuttuja. Ai mä en muistanut mennä takaisin sinne aikaisempaan paikkaan menemään niitä reittejä uusiksi. Mut mennään vaikka sitten siinä vaiheessa, kun se kuningas löytyy. Ne reitit uusiksi. Poison Myth. Okei, nää on ihan uusia. Vedetään boosti nuuskikselle, ja täältä tuli oikein kunnon hyvät setit. Ja nuuskista taas ihan niin perinteiden mukaan. Ei ihan hirveästi kiinnosta, vaikka hyvin meneekin. Ja tuliko siitä jonkunnäköinen poisoni vai? Ei, se oli vaan niinku hyökkäys, jossa oli tommonen niinku näytti myrkyllä, mutta ei se mitään poisonia meille kuitenkaan tehnyt. Ihan hyvä vaan. Tykkäät kuitenkin. Vedettiin vähän Donetsi-pannulla turpaa. Kuka nyt ei tykkäisi? Saa kuitenkin ihan ilmaiseksi kunnon Donetsiin naamariin. Kyllä pitää tykätä. Laitetaan vähän hanaa. Ja mennään vaikka ylös tällä kertaa.
Aio, hyvä huomio tuolta chatista, että noilla Poison Mitheillä olikin vaan suu eikä silmät, että niillä ei ollut silmiä ollenkaan. Ja arkku tulee sieltä, tulisiko vaikka rahaa? Ei kun 3 game-tikettiä, joka voi periaatteessa tarkoittaa rahaa, jos sieltä tulee jotain asioita, mitä pystyy myymään. Ja voi sitä tietysti vaikka kerran kokeilla sitä kivipaperisakset meninkin, kun näitä onneksi löytyy semi-usein näitä game-tikettejä. Pimeä tuli. Tehdään näköjään ensimmäistä kertaa tämmönen kämppi, eikä että metin inniin. Safe for everyone to go to sleep. So we have to stay on the lookout. Okei. Okay. Enköhän minä pysy tässä vartijassa tällä kertaa. Tää on niinku niin D&D-meininki. Ai ai, älä nyt nukaa, Rampe. Nyt on paha tilanne. Tai sitten ei ollut paha tilanne. Ja aamu tuli. Pitäis oikeastaan olla joku semmonen D&D-henkinen peli 3DSlle tai jollekin muullekin, että mun mielestä olisi kiva pelata semmoista rollaamista ja päättämistä, kun ilmeisesti niin kun mä nyt oon oikeesti ihan täysin unohtanut, joku peli oli, joka muistutti D&D:tä, mutta sitä vissiin ei enää saatavilla, tai se on joku tosi vanha, niin täytyisi joskus semmoista kokeilla, se on hauska. Vielä 5 minuuttia. Meikä oli vähän nukahtanut. Joo, Neverwinter Nights oli just se, mut en oo koskaan nähnyt sitä. Mutta oon ton nimen kuullut. Et se ilmeisesti niinku muistuttaa paljon D&D:tä, mut en tiedä, onko se niinku mille alustalle tai miten homma toimii. Mä oon vaan kuullut ton nimen ja että sitä on verrattu D&D:hen. No niin, sieltä tulee vähän liekkiä. Sinne meni. Mitäs? Otetaan vähän venyttelyä ja Banssia sitten yrittää vähän jotain tehdä ja Jemi ei kiinnostanut ollenkaan. 2 kertaa putkeen tuli toi, että ihan sama. Että voitan sä yrittää siinä jotain, mutta ei kyllä kiinnosta. Ja tästä näin. Ui, hyvin meni. 1:llä Bam teki kutaa. Tai kutvana. Ja sitten tulee AOE Blasti, joka tappoi ne molemmat. Oikein hyvä. Toinenpan damage on noussut ainakin jonkun verran sen jäätelymikrofonin takia. Tää alkaa mennä jonkun verran aikaa jo, että tulee näitä leveleitä. Siinä se nyt ihan realistista kuitenkin. Mitäs täältä tällä kertaa löytyy? Arkku. Ja sieltä tulee 400. Noniin. Nyt meillä on jopa varaa, niin jos torppa haluaa jotain niitä 700 armoreita. Vähän kyllä tekee silti pahaa, kun siellä saa niinku about 2 asetta. Okei, ne Neverwinter Nights on oikeesti rakennettu D&D:n pohjalta. Mut sitä sit vissiin ei oo näkään päivitetty, jos nyt ollaan menossa vitosedikassa ja se perustuu 3. Mut ehkä joskus tulis semmonen D&D-henkinen peli, niin sitä täytyy kyllä pelailla. Niin, joo, se tekee kaikkiin damagea, ketä siellä kentällä on, paitsi itteensä se mikkiin huutamisjuttu, mikä toinen pala on, mutta se tekee paljon enemmän vihollisiin. Concern-juttu tuli. Noniin. Concern ja concerni tarkoittaa siis tasan vielä niin eri asioita kuin vaan pystyy tarkoittamaan, mutta ralli englannilla on hyvä sanoa. Okei, saadaan toimimaan nopeammin toi safe zone. Ja laitetaan saman tien täältä game ticketit tulille. Monster Armor. Okei, nyt kiinnostaa. Tai tuo Goblin Hammockin vois kyllä toimia. Meneekö armoriin? Menee! Yes, hyvä. Nyt voidaan oikeesti kokeilla jopa sitä kivipaperisakset menekin, kun saatiin tää paras kamma täältä jo. Tosta noin. Ihan hassun näköinen armori. Mitäs väriä me haluttaa? Se onko vaikka punainen vähän aikaa? Joo. Ja ei ota uudestaan. Ja kokeillaan tätä kivipaperisakset, jos vaikka kävisi hyvin. Tää on hauska näköinen tää armori kyllä. Sitten vaan.
otetaan täältä. Sanottiin, että musta olisi myös sopinut hyvin, mutta mä ehdin ottaa jo punaisen. Turpaan tuli. Kokeillaan vielä uudestaan. 500 aika paljon rahaa kuitenkin tässä vaiheessa peliä vielä. Ja otan ihan sattuman varassa täältä jonkun. Lämpötä tätä ruutua. Okei, no, 2 kertaa putkeen turpaa. Tää on vähän, niinku mä en oo ikinä nähnyt, että tätä voitetaan. Niin, en kyllä taida tulla enää kokeilemaan uudestaan. Tää heiton robottikaveri vaan huijaa täällä. Kun on niitä HP ja MP sprinklesejä, niin on myös semmonen sprinklesi, joka herättää yhden henkiin, jos HP:t loppuu. Että on kysytty, että mitä käy, jos HP:t menee loppuun, niin sillä pystyy kerran herättämään, mutta sitten varmaan pitää odottaa inniin asti uusiksi. Okei, tää on myös defensejä. Tässä on varmaan aika kovat valuet. Wokkipannu. Tää nostaa niinku... Tää... Attackon Titan Armorille. Miinus toi hattu. Chick Gear. Otetaan tää. Tää nostaa niin paljon statteja. Ihan hyvän näkönen Wokkipannu siinä. Noin. Jännä, että se nostaa myös defense. Kai se toimii vähän niinku kilpenä samalla. Ja laitetaan vielä vähän jotain ruokkaa naamariin. Näköjään kaikki taas tykätä tästä. Mulla on MP:tä ihan hemmetin vähän, mun on pakko saada sitä lisää jostain. Tää on vaan samanteen mulle toinenkin vielä, niin saadaan MP:tä lisää. Ja hei, emme voi tosta ottaa vielä tommosen cocktail-meiningin. Tää on vielä toinen, niin saa sen yhden mätsäkin lisää. En tiedä, tekeekö edes kokki mätsäkillä mitään, kun ei missään lue suoraan. Mut onpahan laitettu vähän. Ja sitten vaihdetaan vähän näitä järjestyksiä. Kaikki on 4. Laitetaan toi nuuske sitten takas tonne noin. Niin menee vähän tasaisemmin. Noin. Sitten lähdetään katsomaan, että minne päin me sitten mennään. No nyt päästään näköjään tonne, missä se kuningas on. Mutta mites tehdään? Mennäänkö tonne kuninkaalle vai katsotaanko ensin nää metsät läpi? Saatte antaa inputtia. Tuolla puhutaan videochallengeista. Mulla ei ole tällä hetkellä minkäännäköistä ideaa, miten mä toteuttaisin sen. Eikä niinku silleen, kun mulla on ollut vähän se, että haluaisin jotenkin uudistaa sitä. Mut mulla ei ole oikein vielä ollut mitään ideoita siihen ja ollut muutenkin niin vähän aikaa näihin video- ja striimijuttuihin tässä kesän aikana. Niin mä en oo ehtinyt miettiä asiaa. Okei, kaikki haluu tolle kunkulle ekana, niin mennään sinne siis ja katsotaan sitten myöhemmin noita muita meininkejä. Toivottavasti jotain autosavea tekee, ettei tappu joku ihan mieletön demoni jätkä tappamaan meitä kaikkia nyt. Okei, no nää sienet ainakin oli materiaalia, mutta ne oli vähän hankalampia nuo myyrät, kun en tiedä millä logiikalla ne väistää, onko se joku tietty prosentti esimerkiksi, että miten ne väistelee. Sieltä tulee rillit tulille. Tosi kiva, että niistä kuitenkin sitten on ollut iloa tai apua niistä videochallenge-jutuista, vaikka mä en ole nyt niitä vähän aikaa tehnyt. Ja nuuskis tekee 10. Vielä on myyrän vuoro, se nukettaa sieltä vielä lisää. Voi, aika paljon damakea tulee. No, karkuuhan se meni. Tarpa vuoro, tulisiko viimeistely? Tuleehan se sieltä. 133. Pelastettu. Ootaanko tommonen pelastusluku vaan nouseeko vedetään jengiä turpaan. Mut niinhän se, onko niitä naamoja ja niinku silmiä ja suita pelastetaan porukoilta. Ja
Ja sieltä löytyy Arku. MP Sweet. No, se oli vähän pettymys. Niitä kuitenkin löytyy muualtakin, mutta eikä se näin joka arkku voi olla erittäin hyvä. Ellei tällöin. Ja nyt tapahtuu jotain kutskene meininkiä. Duke Nukemin naama löytyy. Oho! Sieltä tulikin tommonen. Duke Golem! Mulla on muuten aika vähän HP:tä. Otetaan nyt niinku matsin alun kunniaksi HP täyteen. Ja mun kaikki sprinklesi tapaut meni jo. Aika siisti musiikki. Tätä ei oo ennen kuulunut. Nuskapäke löi tosi hyvin damagee. Jamie löi kans tosi hyvin damagee. Täällä on tää show offi. Sieltä tulee vielä lisää damagee. MP Sweet kuulostaa räppäriltä. No, oot kyllä ihan oikein, on kyllä vähän sen kuulonen. Nyt tuli toi laidback quirkki, jolloin tätä taitaa maksaa vähän vähemmän MP:tä tää isku. Nuski se ei huomaa, että golemin bossi on vetämässä turpaa. 16 damagee. Okei. Okay. Ei muuta kuin banaani kehi. Ei tomppa vielä yhdestä kuolee sekään tossa, mutta olisi kiva päästä näkemään kohta paljon tuolla bossilla on HP:tä. Siltä on mennyt alle puolet, okei. Okay. Joo, nää kaikki mun striimit tulee nykyään YouTuben puolellekin, niin ei oo niinku sen suhteen hätää. En kyllä pistänyt sprinkleseen antaa ton tompan vähän tuolla kärsien nyt. Vedetään uutta jumpslashia vaan, kun meillä on toi revive sprinklesi kuitenkin, niin jos sitä ei hiilata, niin mä käytän sen. Enkore, pääsen lyömään uudelleen. Okei, nyt se tuli pitkästä aikaa mulle. Okei, nyt ei enää riitä. Eikö itse asiassa tehdään se sprinkles-meeninkiä ja otetaan siitä. Laitetaan näin, että tääkin voi vähän hiilailla. Ja jumpslash kehiin. Lisää laidbackia. Ja se maksoikin sitten, kyllä se kaiken vei. En tiedä mikähän tohon toi, miten toi laidbacki tossa oikein vaikuttaa. Duke Golemilla oli näköjään banaani, se saatiin sieltä. Jäijämme tekee pienet kokkaukset tähän väliin. Tonpalle hyvin HP:ta lisää. Ja vielä jotain show-offia tapahtuu. Oi. Ne ei oo ainakaan vielä tullut Mimic-arkkuja vastaan, mutta en tiedä tuleeko ehkä myöhemmin. Aika kovaa turpaa tulee. Oi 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 oi. Otetaan vaan lisää mulle vielä. Mä yritän tehdä vielä yhden spessun. Nyt kaikki loput voidaan heittää tonne healerille. Noin. Noniin, täällä jäijämmit tärähti paikalle. Täällä on Duke Nukem Golemi menossa. Jäijämmit täällä kovasti on ollut hiilailemassa. Hyvät pääs paikalle. Tässä menee tosi kauan aikaa tehdä nämä videot kyllä valmiiksi laittaa YouTubeen, mutta mun mielestä on tyhmä, että ne jäis vaan tänne Twitchin puolelle. Tämä kuitenkin on samalla tavalla videosarja kuin muutkin, että ei sille voi mitään, että siinä vaan kestää kauan aikaa latailla niitä, kun ne on niin isoja ne tiedostot. Ja Kondille kanssa morjesta vaan. Mä oon vielä sun pari rondia vetää, mä oon ainoa, joka on niinku aivan poikki tässä näin. Aha, bonus expa. Tulisko leveli? No ei tullu. Golem Steak, okei. Tuommoinen hieno lautanen siinä, että toi käsi, mut mistäs toi on tehty toi sisällä, niinku toi piffi? King's Face flew off back to the castle. No tossa kysytte pari gigaa varmaan toi striimi. No itseasiassa toi ensimmäinen striimi oli 12 gigaa, joten siinä meni pikku hetki sitä lataillessa. Varsinkin kun tuli vielä copyright claimin juttuja, niin mä yritin vielä ekaan estää niitä jotenkin, mut ei nyt pysty estämään mitenkään. Nintendo copyright tänään aivan 100% varmasti, niin nyt vaan tärkeintä nyt pidetään hauskaa. Ja oli ihan siisti bossi. Duke Golemi. Mun mielestä golemit on aina jänniä.
tätä ei voida vieläkään ostaa. Ei tommoista paperimeininkiä. Eiköhän pidetä nyt nää tässä näin. Ja syötetään toi 3 biffi jollekin attackiin. Once firetrap columns don't cool off easily, so this steak stays hot. Okei. Nuuskiksella vähintään attackiä. Pistetään sille. Ja Pokemon-videoihin ei tule copyrightteja, koska ne on Game Freakin hallussa, ei Nintendon. Mut sitten että käytännössä kaikki muu on noita Nintendon juttuja, niin Johan alkaa jytisemään, kun pistää sinne. Ja lisää defensejä. Tän vielä Jeijemille pikkain tosta vielä lisää juominkia, kun paikallekin pääsi. Ja sitten hypätään tonne pihan puolelle. Ja käydään saman tien katsomassa, että mikä meininki siellä linnassa on. Sinne asti se lensi. Ja käydään sitten sen jälkeen vielä nämä reitit läpi. Mut käydään ensin katsomassa, että näkyisikö esimerkiksi prinsessa tai ne prinssit täällä. Ja täällä ollaan. Katsotaan, sanooko nää mitään uutta nytten. Oi, mutta kun peremmälle vaan. Mä olisin kyllä mennyt ilman kysymistäkin näköjään äsken. Yllättävän kivoja poikia nää Wario ja Bowser tässä tapauksessa. Noni, Duke Nukem on pelastettu. Jos tossa on enää mitään pelastettavissa olevaa. Tosta Mario 3D Landistä ei oo tullut copyrightteja, mut sitten esimerkiksi Sunshineista on tullut ja Galaxista on tullut ja kaikista niistä side-scrolli-Marioista, että aika usein tulee Mariosta. Royal Courtenance. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Mutta Dukella tekee näköjään oikein hyvää, kun se pelastettiin. 1500. Nyt on tilipäivä. Tee muuta kuin lisää ruokaa masinaa, kun on taas suumilla syödä. Mutta kauppinen ei ole kyllä mikään vitsi. Kaiken näköistä. Mene varoittamaan prinsessaa. Onko se siellä oven toisella puolella? Joo. Me ei vaan viimeksi saatu mennä tänne. Hei. Oh, nyt jopas tulee niinku hidastettuna. Oi, oi. Otinpa huonos kohta. Ota vielä uus. Noin. Nyt on kyllä aika herkullisen. Oikeesti tuli kylmät väreet tästä musiikista. Mitä Miitopia oikeesti tekee? Ne kyllä mehustelee tälle prinsessalle ihan kunnolla. Ei se musiikki loppu jo! Perimmälle vaan. Se kesti liian vähän aikaa se musiikki. Pitää kuunnella YouTubesta sitä. Onko leitto kunnossa? Kunnan tämmönen heliumiääni. Pipipipipipi. Kaveri on vaarassa. Kyllä me mennään Leittoni pelastamaan. Lusmu on huolissaan. Kyllä me prinsessaa otetaan. On se kyllä melkoinen paketti. Mennään. Ehkä mä menin seinälle. Niin. Hyvin osaa keskittyä. Lusmu on aika hyljyllä. Oi. Häät on tulossa. Joo, kyllä. Näin näyttäis olevan. Ja sitten näköjään lähdetään menemään. Tää on kyllä hyvän näköinen tää puku, mikä mulla on tämmönen hai tai joku muu monsteri tossa päässä. Missä se nyt on sitten? Ai se on täällä asti. Mikä hitto täällä on? No käydään ekaan täällä. En kyllä tiedä ton Lusmun näköjään täälläkin universumissa aika paljon vientiä, kun siellä on 2 mies ehdokasta. No Linkki ja Tetra, ja sitten oli Zero Suitti, tai Samus. Mitäs nyt? Ai, että Toadi on lähtenyt taas jonnekin. Mä viimeksi pelastettiin se.
kyllä me taidetaan mennä Toadin etsimään taas uudestaan. Okei. Kysyttiin joltain muulta, mutta ei usko, että saa homman hoidettua. Near Town. Mikä, onks tässä kaupunki, jossa on lähellä? Täällä on tää Valuigi ja Gardevoir OTP. Täällä on tää CDI Link, vanha kunnon, ja Snake. Jo ei meillä tuota Brokkia ei ollut käytetty vielä. Okei, se on mennyt tänne. No, mennään settimään se ensin. Me voidaan mennä kyllä myöhemminkin säätämään loppuun ne jutut siellä metsässä. Näkään Leittoni on lähetetty pelastamaan Toadia, mutta se ei näkään hirveen pätevä oo. Voi ei. Paskat goblinit kikkailee ja tanssii siinä. Tää on hyvä musiikki. Perhana, menkää pois! Leittoni on vähän uusavuttoman oloinen näköjään. Ui, huonosti kävi. Perhana. Otetaan sitä kuva. Tappo melkein. My boy. Hakataan tuo Leittonen ruumis näköjään ainakin tosta kuvasta päätellä. Ei goblineita vaan. Tosta noin. No niin, nää on kyllä kovia goblineita. Laitetaan se autopaatte päälle. Näytetään Leittonen mikä on homman nimi. Ja tässä on kyllä tosi hyvät musiikit. Niin oli kyllä Tomodachissakin, että tykkäsin siinäkin tosi paljon siitä soundtrackista. Overall ready saatiin 6 expaa, saatiin bossista 150. Tai 100 ja yhdellä 150. Wow. Heiskää! Oi oi, Leitton on kyllä niinku vähän huonossa kondiksessa. Vähän tuntuu, että tähän kyllä sopisi joku muu hahmotilanne, mutta antaa ton Leittoni olla nyt tossa noin. Lusmu on huolissaan. Mitäs ne monsterit oikein oli? Ne oli ihan peruspaskoja goblineita. Olit uskomaton. No joo, ei tässä mitään. No joo, kyllä. Lähe vaan menee. Oho, tommonen muun valkki. No, se kaveri on nyt pelastettu. En tiedä mikähän meininki tää nyt oikein on, mut mennään katsomaan se jossain vaiheessa. Mutta käydään ensin puumassa vielä täällä näin. Ja tänne näin, ja Lusmulle mulle kertomaan, että Leittoni on pelastettu. Ja niin paljon hauskempi pelaa, kun itse on valinnut nämä hahmot. Tai me ollaan valittu. Otetaan taas tää hyvä musiikki. Hieno homma. Oho! Hitto, se tulee. Nyt on kyllä oikeesti tonnin seteli tuli sinne tilille. Pitäisikö varmaan se tonnin seteli dude saada kyllä miehahmonakin jossain vaiheessa. Ja... Leitton chap. Muista kyllä, että olet kyllä LT Surken kanssa menossa naimisiin, että hänet on leittani olla nytte. Eikö olekin näin? Mutta Isig. No huhhuh, haluuko se mennä tonne Leittoninkaan mieluummin? Mitäs mies? Okei. Okay. Eikä voi käydä saattamassa. Oho. Arid Frontier. No joo, eikö me lähetä näkään sinne päin. Tai siis niinku jossain vaiheessa. Koska nyt on pari muutakin juttua, mitä pitää hoitaa ensin. Tässä kuinkas oikealle asti meidän pitää mennä, että se paikka näkyy. Okei, se on ihan jossain tuolla kauempana.
No, tsekataan nopea, jos me nähdään se tästä. Okei, se on tuolla ihan niinku reilusti tonne päin. Mennään sitten. Sitten seikkailemaan hakemaan toi arkku tuolta noin. Ja käydään sitten ihmettäen, mikä hitto se leppäkerttumeininki oli siellä. Sen Isin Hillsin siellä vasemmalla puolella siellä alkukaupungin lähellä. Ja... laitan vaikka hetkessä automaatta, katsotaan miten huonosti me pärjätään nyt kuitenkin. Tarkoituksena on mennä vaan vähän niinku tälleen nopeammin tää sama paikka uudelleen. Näköjään menee vielä nopeampaa kun painaa B:tä. Joo, se meni ihan nätisti. Ja ihan kohta tulee toi 150 tyyppiä pelastettu. Varmaan Duke Nukemi valinnut sen perusteella sen, että kenen kanssa tytär menee naimisiin, kun LT Surgilla on ihan samannäköinen hiustyyli. Ja sitten toi aurinkolasipuoli on kanssa hoidossa. Rusinat ruttisee. Katsotaan mitä siellä on. Oho, kisu. Sili. En mä ollut nähdä sen. Näyttäkää nyt te. No. No siellä se oli kuitenkin. Uskokaa. Sitten boksi auki. Oho. No nyt tuli tavallaan mimikki. Sieltä tuli bossi tai joku vihollinen. Okei, ne oli näitä lima-VR-reitä. Aikamoinen ambush. Niin JM-kissa Ninni oli siellä puskassa. En tiedä miten se sinne oli eksynyt, mutta löysi kuitenkin omistajan luokse takaisin, niin kaikki on hyvin. Plats. Tästä ei näköjään sitten muuta saatu kun aika paljon expoa näköjään. Mä tekin ajattelin, että näistä ei saa varmaan mitään. Okei, mulle ei tullut uutta skillia, mutta toivotaan, että muille tulee, jos ne kohta levelit repäsee. Ja nytten mennään ylöspäin. Saadaan tää kartta ihan kokonaan. Okei, joo. Mä olin kanssa, että se oli ihan joku kunnon mimikki, mutta se olikin vaan jotain lima VR-reitä, jotka kuoli yhdestä. Ja nyt riittää varmaan yksi visiitti tänne näin. 70 eri biisiä. Okei. En mä olettaa, että mä oltais oikeesti niin monta kuultu jo. Sitten vähän nukkumaan ja kissa jää sinne meidän kanssa huilimaan. Joo. Nyt te tyrpä kiinni ja seikkailu tulille. Täällä jonkunnäköistä ruokailua harrastetaan. Slime Jelly. HP:ta. Ei minnekään haluu vähän jellyä sieltä niin jaksaa painaa pitkää päivää. Ja otetaan sitten. Ai sä et edes tykännykään siitä, niin hitto. Anno vähän turhaa. No joo, se meni aika hukkaan. Täällä mulle vähän kikkuu masinaa. Noin. Kaikki tykkää tästä Butterfly-hanista. Mutta mulla on vähiten MP:tä, joten mä otan sen. Noin. Ja sitten vielä, tai sitten vielä tämmönen pieni kulautus. Itse asiassa nyt katsotaan, odotetaan sitten tuhlaamaan sitä rahaa, kun se tuolla mainittiin, että 3 000 fyrkkaa tilillä, ettei muuta kuin haisemaan. Ai hitto, että maksaa paljon. Okei, joo, nyt kyllä lähtee rahat tililtä aika nopeasti. Tää kyllä antaa niin vähän, että sitä mä en ota, mutta tää antaa tosi paljon. Tän mä otan mielelläni. Rainbow Mike. Ihan hyvän näköinen. Tosta noin. Ja sitten... pitäisikö meidän... ostetaan nyt vielä tämäkin. Fortune Frying Pan. En tiedä mitähän tuo nyt on tarkoittavina, mutta statteja tulee erittäin paljon. Ja sinähän se melkein koko potti menikin jo. Otetaan sitten vielä uusi kierros tonne metsän puolelle. Tai itseasiassa parikin kierrosta, mutta menee ihan mukavaa vauhtia. Kokille löytyy nyt uusia kamoja ja sitten myös
upstairille. Saa nähdä mihin asti tässä pitää pelata, että tulee niitä uusia klasseja ja uusia partimembereitä. Koska ne saatiin aika nopeasti kaikki partimemberit kasaan silloin siinä ekassa striimissä. Mut jos joku ei ollut silloin paikalla tai ei muista, että mä sanoin, niin tässä tulee vaihtumaan parti useamman kerran. Et tälle meidän partille tapahtuu jotain noille kolmelle henkilölle. Et tää mun hahmo pysyy tässä aina mukana, koska on päähahmo. Mut sitten nämä muut vaihtuu jossain vaiheessa. Vissiin useammankin kerran. Niin ihan jännityksellä odotan, että miten se toimii, että alkaako se levelit aina alusta, koska mähän on ihan älyttömän OP verrattuna muihin, jos mä saan pitää levelit ja muut alkaa nollilta tai ykkösestä. Nyt ihan jännä päästä näkemään, että miten tää on rakennettu, kun tää nyt on vielä ollut periaatteessa aika saman tyylistä kuin se ekasta riimi, että ollaan menty tällä partilla koko ajan. Tulee ihan jännä nähdä, että miten tää on rakennettu. Ja sitten mennään alaspäin. Ja tää taitaa olla tää meidän vika reitti. Ja sieltä tulee hirjen herkkuja, elikkä juustoa. Ja meillä jäi toi viimeinen pätkä kattomatta. Ja koska meille ei tuu sitä kultaista lippua tohon noin, ellei me mennä sitä, niin mä menen vielä nopeasti uudelleen. Se menee nopeasti, mutta mä haluan, että se kultainen lippu tulee, kun tätä on niin kiva pelata, niin mä haluan ne kultaiset liput sinne mapille. Ja mennään nyt vaan saman tien uudestaan vielä. Noin, nyt vielä viimeinen reitti haltuun. Ja sitten katsotaan vielä tuo toinen alue. Ja laitetaan autobattle vielä tulille, niin päästään täältä nopeammin pois. Mä en sitten en aio autobattlea tässä niinku koko ajan, että meneepä helposti, ei tarvi edes pelata. Vaan sitten kun mennään niille uusille alueille, niin sitten taas tapahtuu ihan manuaalista gameplaytä. Ja nyt päästiin tuon 150 rajan yli. Eli inniin kun mennään, niin päästään saamaan joku uusi bonus. Ja nyt uskon pekensä levelin. Tulisiko sille joku skilli? Ei tullu. Aika erikoista. Sille ei ole kahteen leveliin tullu mitään, jos muistan oikein. Ainakaan tämän striimin aikana ei oo tullu niinku yhtään mitään. Vähän erikoista, tuleeko siellä sitten useampi skilli seuraavilla leveleillä. Ei tiedä ollenkaan mitä toimii. Ja loppuun asti mennään. Ja nyt vielä tämä lyhyt alareitti. Ja siinä ei ollut yhtään mitään. Noin. Tuli paha käytyä, saatiin leveli. Ja saadaanko me nyt semmonen revive-juttu? Ei kun upgrade. Okei, se on vaan, että saatiin vaan niitä lisää. Mut sitten MP:tä ei tullutkaan tällä kertaa. Ja 200 tulee taas lisää. Okei. Ihan jees. Ja JM Tomppasaa kanssa ihan kohta omat levelit, niin sitten on koko tiimi level 8, jos muistan oikein. Ja täällä on jonkunnäköistä keskustelua tapahtumassa. Skruppa dup dup. Tarppa siivoa. Ok. No kai mäkin siivoan. se oli semmonen. Olivat siivoan lattiaa. No okei. Okay. Ja sitten siivottiin. Pink Ribbons World, johan on. Nyt ei oo mitään semmoista ihan välttämätöntä, eli et välttämättä haluttais joku kukkiveitsi tälle, mutta pärjätään nyt näillä, mennään vaan eteenpäin. Ja nyt tähän tuli tää lippu,
Ja sitten on vuoro mennä tänne. Ja tältä pitäisi päästä tuolle arkun luokse, mikä tuossa kartalla näkyy. Ei muuta kuin boosti päälle. Näyttäisi vähän siltä, että me ei päästä molempiin samaan aikaan mitenkään. Mennään ekana vaikka tuonne ylös. Ja sieltä tulee enkotteri. Tuleeko myyriä paljon? Aina oli vain näitä perhosia. Laitetaan turppailu käyntiin. Kysytään tässä välissä, kun nyt on vähän tämmöistä grindaamisen tyyppistä, että mitäs ootte lähiaikoina pelannut? Mulla nyt on Overwatch ollut kovassa kulutuksessa ja sitten toi Fire Emblem Echoes on vieläkin vähän kesken. Se pitäisi tässä päästä ihan näillä näppäimillä läpi. Sitä ollaan menty aika pikkuhiljaa eteenpäin. Okei, tämä näköjään jatkuukin vielä useampaan suuntaan. Ja sitten Splatoon 2 on tullut pelattua, että aika tämmöstä nettipainotteista Overwatchia Splatoonia. Mitäs täällä tapahtuu? Joku nuuskapäkä hyppii. Ja tapahtui jonkinnäköinen tanssimeininki. Ja se oli näköjään niinku just a prank, bro. Selvä. Semmonen eventti. Siis täällä mainittiin RuneScape V2, Borderlands 2, Borderlands 2 on kyllä kova peli. CS ja Zelda ja TFA ja Metal Gear ja Skyrimia ja Tekkeniä ja... Eikö sit kauas se nyt oli, kun se uusi Tekkeni tuli? Eikö tässä niinku kuitenkin vähän aikaa sitten tullut, jos mä nyt muistan oikein? Siis se ihan se uusin, ellei tuo pelannut jotain vanhempaa. Ja sitten Moonia on tullut pelattua sen läpipelun takia. Plats. Noniin, sieltä tuli molemmille levelit. Tulisiko edes jommalle kummalle uusi killi? Ois kiva. Yes! Feed spicy food to a friend, making them breathe fire on the enemy. Okei. Okay. Mikä ajattelin, että vaan kuin attack boosti, mutta tulikin ihan tommonen efekti. Tekisi mieli huomata tommonen, että mä kyllä oikeesti suosittelen. Tätä on niinku tätä ja tommonen, että se molempia tosi kiva pelata. Että mä tykkäsin kyllä tommonen, että se pelata ihan yksikseenkin, mutta vielä hauskempaa se oli, jos pelaa jonkun kaverin kanssa tai siskon tai veljen kanssa tai varsinkin tää, että kun striimaa porukalla, niin oikein hyvä ollut. Tekkenin pääsarja on 7. Nyt tuliko se 7 tässä kuitenkin tänä vuonna? Vai niin kun, mikä on homma, niin mä en Tekkenistä tiedä mitään. Ja joo, mä sen tapukokon onkin hakenut siihen Moonia saneen. Sing touching ballad to temporarily deepen the team's bond with you. Okei. Erikoinen, että se niinku nostaa supportteja matsin aikana. Siis totta kai ne muutkin jutut aktivoi supportteja, mutta toi on niinku vissiin pelkkää supportteja varten. Kysyttiin, tuleeko uudesta Mariosta läpipelu. Jos katsoit sen tämän päivän Mario-jakson, niin siellä descriptionista luki, että on tulossa sitten jossain kohtaa, kun se peli tulee joko blindina tai ei niin blindina, jompikumpi. Sitten jossain kohtaa katsotaan. Näköjään vähän freimejä on tippunut tän striimin aikana, mutta ei vissiin nyt mitään ihan mielettömän majori, että se olisi häirinnyt ihan uskomattomasti. Otetaan tonne vielä, jos tulisi se yksi MP lisää. Noin. Ja otetaan nuskikselle myös yksi. Niin, eli se Mario Odyssey, kun tulee, niin aion tehdä siitä tavalla tai toisella videomeininkiä. Kokeillaan sitä, mitäs nämä muut pojat tykkää, kun näköjään ei ollut eka kerta, kun meillä on tätä juustoa ollut. En muistanut ollenkaan, että on ollut. Mutta laitetaan tonne jäijämille, sillä on HP:ta vähän vähemmän. Se oli näköjään erittäin hyvä. Speedia ja HP:ta. Okei, lisää speedia. Noni, tosi hyvä. Rare Bensi Tearas. Mä en mä nyt tiedä, kuka tätä mätsikkiä nyt oikeesti edes haluu, mut mennään tällä. Ja
Mennään eteenpäin. Mä en oo ite niitten mun Tomodachi-striimijuttujen jälkeen Tomodachia pelaillut, kun se vähän meni silleen, että kun mä olin sitä aika kauan aikaa jo yksikseen pelannut, ja sitten se Tomodachi niin kun heräsi uudelleen henkiin niitten striimien muodossa. Mut sitten niitten jälkeen mä en oo sitä nytten pelaillut, kun on ollut niin paljon kaikkea muuta pelattavaa. Se on kuitenkin loputonta grindaamista silleen, kun ei sitä varsinaisesti läpi mennä. Kun tässä kuitenkin on ihan juoni ja tämän pääsee läpi ja on jotain aftergame-kontenttiakin, niin tässä on vähän selkeämpi se päämäärä, että mitä me meinataan tehdä ja niin kuin kauan tää kestää ja muuta tällaista. Tää on kyllä varmaan myös semmonen peli, mitä olisi varmaan ihan kiva grindailla ihan niinku videon ulkopuolellakin, mutta tätä varten mä tän ostin. Everyone loves Tonoppa. No huhhuh. Joku love song, aikamoista. Siinä näkää tuli toi MP:n säästöjuttu. Se tapahtuu kyllä tosi harvoin. Mut en aio pelata striimien ulkopuolella tätä ellen. Ellei tässä ole se, että kerran päivässä pystyy hakemaan niitä tikettejä, niin niitä mä ehkä korkeintaan käyn hakemassa. Jos se toimii, kun demossa mä nyt jotenkin onnistuin feilaamaan sen, eikä ne tallentunut. Ja sitten täällä suunnassa on... Onks tää se arkku? Se on taas hassu musiikki. Mitäs nyt? Oho. Se olikin vaan unta. Huhhuh. Jävät oli muuttunut kiveksi. Tulee flashbackkejä, kun eilen Lasun kanssa D&D:stä puhuttiin. Okei, se oli tommonen ihan turha reitti, mutta oli kyllä silti hauska nähdä. Ja nyt ollaan yhtä reittiä vaille valmiina. Ja sitten tästä näin vetästään vielä näitä turpaan. Ja voitais oikeestaan tehdä niinku mulla oli tarkoituksena pelailla niin kuin muutama tunti kerrallaan tätä. Ja yritän silleen, että ei ole ihan uskomattoman pitkiä taukoa näiden striimien välistä. Ensi viikolla tulee aivan varmasti tätä striimiä, mutta todennäköisesti ei jo niin kuin heti yli huomenna tai muuta, kun tässä on muutenkin videomeininkejä luvattu tälle viikon lopulle, kun tämä meidän netti alkoi vihdoinkin toimimaan. Ja on niin kiva päästä taas tekemään videoita pelaamaan ilman hirveitä lagia tai ettei voinut pelata ollenkaan. Niin tässä on nyt vähän muutakin varattu, mutta nää tulee kestämään semmosia parin tunnin settejä siis, jos tossa lauheessa oli mitään järkeä. Niin katsotaan vielä nää viimeiset jutut, että oliko toi nytten menty läpi toi alue vai pitääkö se mennä vielä kertaalleen. Ja sitten ruvetaan lopettelemaan, että ollaan nyt tän loppupuolella. Katsotaan vielä, mitäs täällä pojat sanoo. Kerro nytte. Enkä kerro. Okei. Okei, tää näkee vähän... Tää pieniä salaisuuksia on poikien kesken. Ja nää on vähän siedettävämpiä kattoo kans tuolla YouTuben puolella, ettei tee sellaisia... Streamataan 12 tuntia tätä. Tai kun mä silloin alkupuolella tätä Tomodachia striimatessa, niin mä striimaan sitä joku niinku 6 tuntia tai 5. Niinku sitä yhtä peliä yksin. Niin siinä vähän loppu äänikin kesken. Kun nyt jo alkaa tekee vähän tiukkaa. Ja tossa on vielä toi yksi reitti. Ja tossa on vielä toi arkku, mihin mä en oo päässyt. Et kai se... aktivoituksista, kun mä oon vetänyt tän reitin kokonaan. Käydään katsomassa se vielä, niin saadaan sitä tähänkin se merkintä, että on voitettu kokonaan tää alue. Ja ylöspäin. Ja seuraavaksi alaspäin. Sieltä vielä joku vihollinen tärähti naamalle. Lisää näitä verhoisia. Tää on uskis melkein one-shottas kaikki. Oho, tääkin näkee kestävämpi kaveri. Niinku noi punaiset oli niitä huonoja ja toi liila oli toi uudempi perhonen. Se kesti paremmin damagea. Oli mulla kans vähän mielessä, että pystyis laittamaan niitä meidän D&D-hahmoja, että niinku
Kiboraa ja Loovia ja Malairia ja tämmöstä, että jos esimerkiksi Lasu, sä meinaat jotain niistä Mii-hahmoista tehdä, niin lähetä mulle. Että mä varmaan jossain vaiheessa pisteilen niitä myös tänne, kun tänne kuitenkin mahtuu ihan törkeen paljon niitä hahmoja. Ei löytynyt vieläkään se arkku. Mitenköhän sinne pääsee? Jos täällä on nyt joku paikalla, joka on pelannut tätä jo tänään, niin kertokaa, miten sinne pääsee. Voi olla, että pitää mennä niin kuin tonne pidemmälle, ja sitten tulee joku reitti sinne taaksepäin, että päästään sinne. En ole nyt tän ihan varma. Siellä Nuskapäken trappi onnistu. Ja love you all. Mitähän tää nyt sitten loppupeleissä tekee, kun ei se sydänmittari tosta noussu yhtään. Pulssi menee vaan nollaan. Joo, kyllä mä varmaan malaiden teen ite, mutta jos sulla on ideana tehdä näitä muita hahmoja, niin mulle kelpaa myös. Ja jos joku ei tiedä, mistä me nyt puhutaan, niin puhutaan niistä mun ja Kondin ja Lasun D&D-seikkailun hahmoista. Kurkkaillaan vielä, mitäs täällä on? Osti lahjan. Kenelle? Okei, meitsille. Jeje, me ei ois tarvinnut, hei. Tää ihan tämmöstä lellimistä. No, meitsihän ottaa, mitä sitä on tarjolla. Oho, aikamoinen. Anto oman tänne pikkutuhman kuvan sieltä. Huhhuh. Vähän ohjaimet kolisee ja joystickit heiluu ja leveliä tulee. Paranne pian. Semmonenko kuva se oli vai? Ihan kiltti oli. Oho. Tonppa tykkää JMistä ja näki sen, niin aina Rampe, mä oon niin kateellinen. Oi ei. Toi nyt Tonppa on kateellinen. Saa nähdä minkä näköisiä seuraamuksia tästä seuraa. Huhhuh. Täällä näkään tykätään oikein kovasti tästä näin, niin ei muuta kuin huulille vaan NP:tä N:llä kirjoitettuna lisää. Näkään nyt mätsikkiä vähän, en tiedä vieläkään mitä sillä tekee, mutta ei muuta kuin sinne vaan ihan hemmetin kuumattava musiikki, että kaverit kattoo ikkunan takaa. Jätään nyt tohon noin, eikä me syötetty ihan tarpeeksi meininkiin vielä. Ja sitten mennään vielä tonne kartalle ja katsotaan mikä tuo meidän tilanne on. Näköjään banaani- ja karkkitilanne on erittäin heikko, että ei ole täysiä inventoria todellakaan. Mutta ei me kyllä tohon nyt päästä. Että joku tässä on nyt, miten me tonne arkulle päästään. Ehkä se on semmoinen, että tätä kautta jotenkin sinne mennään. Ja sitten on vielä tääkin, että kysymysmerkki, että se ytökkä siirtyi pois täältä. Se siirtyi sinne eteenpäin. Pitäisi ensi kerralla selvittää, mikä se on. Mutta me saatiin pelastettua toi kuningas. Ja ilmeisesti prinssi on tulossa tänne päin. Ja sitten pelastettiin myös se prinsessa Lusmun lapsuuden ystävä Leittoni. Ja saatiin tutkittua nämä alueet kokonaisuudessaan. Niin, ensi kerralla me aloitetaan tää uusi alue, tää Arid Frontier. Ja tuolla toi leppäkerttu-meininki menee toi, et varmaan mikä leppäkerttu on, mut se mulle ekaan tulee mieleen tosta ne marjuviset, jotka lentää niiden bussyppeet juttuja. En tiedä varmaan tosta asennosta tai jotain. Mutta ruvetaan tähän lopettelemaan ja sitten ensi kerralla jatketaan seikkailuja ja tehdään tästä vielä tää save ja guit, niin jää vielä kaikki talteen. Ja sanonko mä jotain väärin vai? En näköjään, mut joo. Kiitoksia seurasta ja ensi kerralla jatketaan seikkailuja Miitoppian parissa. Innolla odotan mitä tapahtuu tää. Meidän kuningasepisodi oli oikein hauskaa, että ensimmäisellä kerralla me pelastettiin se ensimmäinen kaupunki ja toisella kerralla sitten toi kuninkaallisporukka, niin oikein mukavasti etenee. Mutta kiitoksia seurasta ja striimiporukalle paljon kiitoksia, että olitte
aktiivisena paikalla. Tätä on tosi hauska striimata ja ihan puhtaasti striimaamisen ilosta tätä tehdäänkin, kun mulla tosiaan on ne partnership-jutut, mutta tästä ei niin kuin minkäännäköistä hyötyä sitä kautta tuu, mutta kiva on pelata ja kiva on, jos tykkäätte katsoa, ja se on tärkein. Joten ensi kertaan, se on morjes!